reissuun. 2 päivää junassa. Nyt se kaatuu. Ei kaatukaan. Ei kaatus. Radevaatteet on tossa. Lippis, aurinkolasit, spurkka on. Sitten ostetaan suklaata. Pähkinät on ja patukat on jo. Huikkaaret on tuossa. Mä en oo Italiasta tai siellä suunnassa käynyt. Joo. Valmiiksi tällä alueella. Tohonkaan eli puoli tuntia sitten on lähtenyt Frederiksiasta. Hell yeah. Oh my god, so versio. Viime yönä me nukuttiin juna-asemalla, eli ei käytännössä nukuttu ollenkaan siis. Tänä yönä me ollaan hotellissa yötä. Ja nyt me yritetään vähän paikkailla noita meidän univelkoja. On kyllä ihan saatanan väsynyttä naista täällä. 2 kappaletta. Me lähdetään huomenna vaeltamaan tuonne Alpeille sitten kukonlaulun aikaan, että kahtellaan sitten siellä. Tiedättekö mikä tästä tekisi parempaa? Tonne Kärkkäinen ja tähän ihan vitun iso parkkipaikka. Jag vet vad det var för inspiration. Vet du vad de gjorde? Nej, du sa vandra, men det kan inte stämma. Me saavuttiin tällaiselle telttailualueelle ja saatiin tää kusinen teltta kasaa. Me nukutaan silleen snadisti alamäessä, koska täällä ei ollut mitään muita paikkoja vapaana. Me ei saada tehtyä noita meidän valmisruokapaskoja. Koska sataa. Koska sataa vettä. Huomenta saatana. Te ette tuu näkemään mua missään muussa asusteessa kuin näissä vitu aurinkolaseissa ja lippalakissa, koska minä menin eilen vitun idioottina polttamaan itteni ja mä näytän ihan ilmapallolta. Nopea se liekki kun tuloo. Mistä ne on Hell yes. Taste test. Vittu mikä scenery. Hell yes. Ihan vittu hyvä. Oh. Vähän ropisee ja tässä on joku semmoinen vähän jännä maku, mutta tää on hyvä. No musta tuntuu, että kaikki maistuu tähän mennessä ja vitu hyvältä, kun me ollaan tää niinku tyyli toinen kunnon lämmin ateria, mitä me ollaan tämän koko vitun matkan aikana syöty. Tätä on lisää kuoria.
ihailtu koko päivä. Oikein kauniita maisemia. Mä näytän edelleen siltä, että mä oon tulossa Kotkan meripäiviltä. Vitun hienoa. Me saatiin telttapaikka tällaisesta jostain maatilatyyppisestä paikasta. Tässä on vieressä lehmiä ja kaikki vuohia ja sun muita. Jumalauta! Mä pääsin vihdoin käymään apteekissa ostamassa rasvaa mun naamalle. Mä kävin vähän aikaa sitten suihkussa ja mä lätkäsin tän rasvan mun naamaan ja turvotus mun yläluomesta on lähtenyt pois. Enää mun alaluomet on turvannut. Mun naama näyttää ihan pavianin perseeltä, mutta eiköhän tämä tästä. Me lähdetään huomenna Venetsiaan päin. Hey guys, we at the hotel once again at Venice. Ja nyt me lähdetään syömään ruokaa. Mä löysin tällaisen kivan kapakan täältä. Kattokaa näitä maisemia. Oli pakko tulla ottaa yksi mimosa. Ei mennä kyllä mahtua. Kotiin päin. Käy matka nytten. Kasuaali 2 päivän matkustus. Mut anyways, nyt me ollaan syömässä. Jumalauta. Nyt ollaan tutulla asemalla. Tällä kertaa me ei tutista täällä. Meillä on muutaman tunnin päästä juna. Mä heräsin äsken mun pikkupäiväunilta ja kun mä heräsin, mulla ei ollut mitään vitun hajua, että mikä päivä on, paljon kello on, mikä päivän aika on. Vau, sitä on mahtavaa. Mut hei, kotiin. Ja tätä vittua täältä keilahallista. Toppi. Ihan vaan vähän. Tää on aivan mahtavaa kuulla suomen kieltä. Ihana bussikuski, täynnä hupsuttelua and whimsical thoughts. Kiitos. Mä tein mun huomisen aamupalan valmiiksi. Kävin suihkussa. Aamulla mä näytän teille, mitä mä ostin tuliaisiksi. Hyvää yötä. Ton reissun jälkeen mä en enää ikinä mene Lidliin. Me käytiin joka ikisessä maassa Lidlissä. I've had enough. Nukutti muuten ihan pirun hyvin.
omassa sängyssä. Suihkussa käyty, hampaat pesty ja langattu. Tuliaisesittely time! Ensinnäkin ihan pirusti postikortteja ja magneetteja. Dolomiteilta, Valcardenasta postikortti. Nämä postikortit mä ostin sieltä Sekedan huipulta. Dolomiteilta mä ostin vielä Alpedesiusilta tällaisen söpön avaimen perän, mikä on lehmän kello. Piti ostaa vähän jotain hemmotella itteeni, niin kävin sitten apteekissa ostamassa tämmösen rasvan itselleni, kun mulla paloi se naama siellä ensimmäisenä päivänä. Ja itse asiassa nyt tulee storytime. Mä näytin ihan hirveältä, mun olo oli ihan hirveä ja mä olin niin turhautunut ja uupunut ja low-key peloissani, koska mun naama näytti ihan hirveältä. Mä olin ihan varma, että tää on nyt tän leikin loppu. Niin sit kun mä pääsin sinne pakin apteekkiin, mitä ei löytynyt sieltä mistään, koska me ollaan jossain näreessä siellä, niin eihän siellä mitään apteekkia ole. Niin sitten kun mä vihdoin pääsin 3 päivän jälkeen apteekkiin, niin mä siis aloin itkemään. Mä menen sinne. Sitten mä saan suuni auki ja mä vaan aloin itkeä. Onks teillä mitään tällaisia? Ja sitten se ei ymmärtänyt mitä mä meinasin, niin se luuli, että mä meinaan, että onks niillä aurinkorasvaa. Sitten mä vaan ei. Ja mulla oli siis slippalakki ja ne mun big ass aurinkolasit naamassa. Ja sitten mä otin ne aurinkolasit pois ja mä vaan, onks teillä jotain tällaisia? Sitten se katsoi mua tälleen. Joo, tämmönen saattais olla hyvä tohon, että kokeilepa tätä. Sitten mä vaan, kiitos. Toi oli varmaan niinku mun matkan kohokohta. Mä olin siis ihan parhaimmillani tossa vaiheessa. Seuraavaksi me mentiin Venetsiaan ja sieltä mä ostin tällaisen postikortin. On hieno. Sieltä lähti myös tämmönen magneetti. Kuuma pappikalenteri. Kööpenhamina. Mä jotenkin niin ihastuin Kööpenhaminaan. Mä en olisi ikinä ajatellut, että mä voisin ihastua Kööpenhaminaan näin paljon, mutta mä ihastuin. Se oli jotenkin niin ihanaa, kun kaikki vaan ajeli siellä pyörällä ja lenkkeili. Ja siellä oli muutenkin tosi kaunista ja seesteistä. Ja mä en osaa selittää sitä, mutta se fiilis siellä oli mulla jotenkin tosi kotoinen. Mun pitää varmaan muuttaa sinne. Sieltä lähti myös jääkaappimagneetti. Piti kiviä ottaa mukaan. Ihan pirun hienoja kiviä, by the way. Nämä on siis ihan ihmeellisiä. No sitten, löysin kiksin, niin olihan mun nyt pakko ostaa tämmönen huulikiilto. Mä oon tästä niin innoissani. Te ette edes tajuu. Me oltiin Prahan juna-asemalla ja siellä oli Sephora. Mä sieltä varmaan mitään osta, mut kunhan nyt aikaa tapan. Siellä oli yksi hajuvesi. Mä siis keräilen hajuvesi. Mitä mä oon kuolannut sen perään ihan sikapitkää. Tää on niin hyvä. Mä oon niin onnellinen.